Moikka! Tänä viikonloppuna ollaan lähdössä tonne Inkooseen, Koppernässiin. Tässä vielä laitetaan vesiä kyytiin, mutta eiköhän me kohta päästä lähtee. Sitten olisi tarkoitus mennä tonne Kopparöön leirintäalueelle. Siellä on tosi hieno luontopolku, ainakin kesäaikaa, niin katsotaan miltä näyttää näin maaliskuussa. Sitten olisi tarkoitus käydä myös laskettelemaan. Tervetuloa meidän reissulle mukaan! Täytyy käydä tuossa kaupassa vielä. Varmasti on tarpeeksi ruokaa matkassa, kun ei siellä ole mikään ravintola ainakaan auki. Täällä alkoi saamaan lunta. Piti olla kyllä ihan aurinkoinen ilma, mutta kaipa se kirkastuu. Moi! Kauppareissa tehty. Tästä ei olekaan kuin noin 20 kilsaa matkaa. Ei ole kaukana. Vielä ton verran aurinko näkyy. Tai siis onhan se jo laskenut, mutta kohta onkin sitten säkki pimeä. Kohta sitten käännytään. Tää on vähän pieni tää risteys tässä, mutta aika hyvin noi kausivalot tossa. Tommonen pieni kyltti. Jaha, missäs kunnossa tää tie on? It feels so right. Morning frost of metal skin. A new day about to begin. Coffee steam and mountain. Tästä kun kääntyisi tonne oikealle, niin siellä on kans yksi parkkis. Siitä pääsee hyvin niille rantakallioille ja hyvä keittokato siellä. Mut me jatketaan vielä vähän matkaa eteenpäin. Tässäkin on nykyään tämmönen ihan hillittömän kokoinen parkkis. Me jäädään tähän. Tässä on tällainen parkkis. Tasainen. Me ollaan joskus aikaisemmin oltu tässä, niin kyllä tässä yksi yö menee. Sitten huomenna kuitenkin jatketaan heti matkaan. Ei oo kyllä ketään muita. Missä? Ei. No niin, nyt ollaan kuules neitokainen perillä. Otsalamppu. Joo. Täällä ei kyllä todellakaan näe mitään. Loistaaks tuolla kuu? No niin. Mennään tuohon nuotiopaikalle. Ei ole pitkä matka tästä. On kyllä niin kirkkaat tähdet. Tuleeko se Tyyne siellä? Tyynellä on perintötakki. Ei oo edes Mägin, vaan Mägin mutsin perinnön jäljiltä. Aika hieno toi ranta, kun on aallot hiljaa tossa lyö. Tohon me jäädään laittaa nuotio. Puita ainakin on. Mukavasti lämmittää toi nuotio.
Tyynäkin täytyy istua täällä penkillä, ettei ole niin kylmä toi betoni. Mut tässä on lämmin. Mitäs siellä toisella puolella? Okei. Hyvä. Huomenta. On kyllä ihan täydellinen ilma. Nyt se aurinko alkoi paistaa. Tässä aamulla käy vähän tämän koiran kanssa kävelyllä ja sitten aamupalalle. Tuolta edestäpäin, niin sieltä pääsee tuommoiselle tosi hienolle näköalapaikalle, niin käydään varmasti siellä vielä ennen kuin lähdetään, mutta on kyllä hieno. Vitsi, mikä auringonpaiste. Tässä on tää toinen keitto, katos mikä on lähempänä tätä merenrantaa. Sielläkin on puita hyvin. On kyllä vitsi, että on kyllä niin hieno aamu. Ihana meri ja aurinko ja vielä vähän luntakin tässä. Nyt on aamupalat syöty ja sitten lähdetään käymään siellä näköalapaikalla. Jonkun verran tähän heti aamusta tulee jo porukkaa, mutta aika hiljasta vielä. Niin käydään kattoo maisemat ja sitten jatketaan matkaa sinne Kopparööhön. Siinä ajelee noin tunnin tästä yksi lossimatka siinä matkan varrella. Mennään tämän rannan kautta. Tuosta pääsee suoraan tuommoista tietä pitkinkin, mutta on kyllä niin hieno tää maisema ja ilma. Oranssit merkit. Hyvin merkitty. Tänne on tehty uudet rappuset. Tyylikkäät. Se piti vielä muistaa sanoa, että kesällä täällä on siis paljon käärmeitä. Että jos kesällä tulee, niin kannattaa katsoa mihin astuu. Me ei otettu sua mukaan, kun kohta mennään pitkälle kävelylle. Jatketaan sitten matkaa sinne Kopparööhön. Vähän on tie sulannut. Tästä sitten Kopparaan päin, Tammisaareen ohi. Tästä on noin 12 kilsaa sinne Kopparööhön.
Onko se just mennyt vai tuleeko se tuolta? Kummin päin? Olisiko rannassa tuolta olisi päässä? Ei ole kyllä pitkä ylitys. Kerran ollaan tosi aikaisemmin menty tästä ja silloin oli kesää ja satoi aivan kaatamalla vettä. Mutta sitten kun me päästiin tonne perille ja muutama tunti oltiin oltu, niin sitten yhtäkkiä alkoi aurinko paistaa. Nyt on vähän tullut taas pilviä. Mutta hyvältä näyttää. Aika hyvän näköisesti tulee tuolta. Se on taitolaji. Aika pieni toi. Mut siihen se tulee. No Aja latalle. Kyllä ajetaan. Todella pieni tää. Tuleeko siellä muita? Muutama henkilö on. Poistu 500 metrin päästä hautalta. 500 metriä. Näin tää matka edistyy. Sitten aletaankin tulla perille. Iso kyltti, ainakin huomaa. Talvellakin tosiaan auki, niin ihan kätsy. Käänny 300 metrin päästä vasen. Kaikki nämä keltaiset, tuolla lukee vieraspaikkoja, niin mennäänkö tonne? Tommonen terdepaikka, niin se oli lisämaksusta. Me otettiin ihan tämmönen peruspaikka. Tää on kyllä ihan kiva olla paikalla. Nyt lähdetään sinne luontopolulle. Tässä on kesällä tää ravintola, terassi. Ja tuossa on toi vierasvenesatama. Tuulee kovasti, mutta jospa se menisi tuolla vähän tuulen suojassakin. Tässä on tää kartta. Tuolta Riippusilta, niin se on uusittu. Mut muutamat keittokatokset ollaan käyty täällä. Se oli hyvä paikka. Katsotaan mihin nyt mennään. Eli tonne. Tässäkin oli muuten näitä vieraspaikkoja. En tiedä oliko viimeksi. En ainakaan muistettu. Tässä on tää Riippusilta. Tämähän on ihan saman näköinen kuin silloin aikaisemmin kun käytiin. Tämähän on hyvin laitettu koirille. Tää että pääsee tulemaan, mutta on kyllä yhtä jyrkkä toi. Katsotaan miten mummeli menee siitä. Tai sit kannetaan. Jommin kummi. Mut nyt ei ainakaan mitään kylttejä, että omalla vastuulla. Mut ainahan täällä mennään omalla vastuulla. Jaha, hänhän lähti menee. Emme pysytä perässä. Odota hetki. Odota, älä vielä mene. Esillä menee jo. Aika tämmönen notkuva malli, mutta jos tämä on uusittukin, niin kaipa tämä kestää.
Tämmönen. Tästä haarautuu. Tässä on toi lähempi nuotiopaikka tuolla päin. Tai keittokatos muistaakseni sielläkin. Mutta me jatketaan matkaa tuonne päin. Tästä tulee nyt tää toinen silta. Tätä ei oo kyllä uusittu, koska täähän on hurjemmassa kunnossa kuin silloin. Jaha, ehkä mäkin voi mennä. Näyttää kestävä. Aikamoista. Tuohon ei huvittaisi räsähtää matala näköjään, mutta niin kylmää, että huhhuh. Tää keittokatos on kyllä todella huikea. Tässä on tämmönen ihan keittiö. Tossa mä laitan meille noin keitot. Täällä on pikku savutilanne, mutta nuotiopaikka tossa. No kyllä tässä kelpaa keittoa lämmitellä. Joo. Tähän ei tuulekaan niin paljon. On hyvin tässä tuulen suojassa. Hyvä tää mun keittiö täällä. Täällä on meidän jälkiruuat. Tauko vietetty. Hyvä lounas. Jälkkärit ja kaikki, niin nyt sitten takas autolle. Tästä on reilu 3 kilometriä matkaa. Vedenkäyttö on omalla vastuulla. Matkaa tuli yhteensä 7,5 kisaa tälle reitille. On kyllä tosi kiva. Ei varmaan muuten tästä tänään sen kummempaa, niin jatketaan sitten taas huomenna. Huomenta. Oli kyllä hiljainen yö. Jossain vaiheessa satoi räntää ja muut ei kyllä kuulunut mitään. Aamusta vasta joutsenet tuolla lenteli ja huuteli. Mut joo, nyt on sunnuntai ja tässä lähellä on sellainen satupolku. Mennään kattoo se. Sitten varmasti tehdään vielä lounas ja sitten olisi ajatuksena mennä sinne Poominne. Nukuitko sä Tyyne hyvin? Ilmeisesti. Nyt tullaan tämän reitin lähtöpisteeseen. Onko tässä vähän niin kuin jonkun sortin parkkis, mutta tähän on noin 1,5 kisaa sieltä leirin talvelta, niin ihan hyvä kävelymatka. Tosta starttaa. Jaha, yksi alkoi siellä pesemään turkkia. Tässä on jonkun sortin karttamalla tossa, mutta tuolla olisi näköjään ollut joku parkkis. Mutta kai me tästä jotenkin lähdetään kiertämään. Tää on varmaan kesällä aika hieno silloin, kun nämä alppiruusut kukkii. Näitä on ties kuin paljon tässä. Ja ehkä muutenkin voi olla kesällä hienompi, mutta hauska käydä tälleen talvella kattoo näitä.
Ei ainakaan ruuhkaa. Hieno tossakin toi. On kyllä tosi hyvää tää kävelyreitti tehty tänne. Wow! Vähän vaan liukas tietenkin. Kesällä jos tää ongelma. On kyllä hieno. Kivasti laitettu kaikki. Korilla keino. Tässä on tällainen ehkä yhden auton parkkis, mutta tuosta pääsis kesäaikaa noita puutarhoja. Tässä on toki viime kesän aikataulut, miten on auki. Mut kuites olisi enemmänkin katsottavaa. Oli kyllä tosi kiva käydä tuossa kiertämässä sen, minkä tuossa talvella pystyi katsoa. Hieno paikka. Nyt kävelään takas sinne kämppärille. Ihanasti paistaa. Lämmittää ihanasti aurinko. Nyt jatketaan matkaa sinne Poominneen. Tästä on vaan vähän reilu 30 kilsaa matkaa. Ei ole sen kauempana. Mutta tosi hyvä paikka toi camping, kun siinä on se Kopparöön luontopolku ja sitten toi satupolkukin tuossa vierekkäin. Hieno paikka. Eihän ne rinteet sitten ollut auki. Nettisivuilla ei ollut kyllä mitään ilmoitusta, että on jo suljettu. Olisi kyllä ehkä ollut aika ihme, että olisi pysynytkään, koska noin vielä eteläsuuntaan nuo rinteet ja aurinko paistaa ihan suoraan niihin rinteisiin. Mutta tähän nyt sitten jotain muuta. Mä keitän nyt ainakin meille päiväkahvit tässä. Näin nää muuttuu. Jäi Poominne nyt sitten ensi vuoteen. Mennään käymään tuossa Pilneesin ruukissa. Se on tässä ihan matkan varrella. Niin katsomassa miltä siellä nyt näyttää. Kävästään tuossa suklaatehtaassa. Hiljasta täällä ei ole kyllä yhtään ketään. Toivottavasti suklaatehas on auki. Tämähän näyttää kivalta kesällä siis. Tultiin tänne Kirkkonummelle. Käytiin tuossa vielä Cafe Purjeessa kahvittelemassa. Siinähän oli ihan täydellistä istua, kun ei mitään tuulen virettäkään ja aurinko paistoi lämpimästi.
Mutta jos laskettelemaan olisi kovasti halunnut, niin tässä Kirkkonummella Peuramaahan olisi ollut auki, mutta poominne olisi tehnyt mieli mennä. Mutta me ehkä ensi viikonloppuna lähdetään sitten jonnekin laskettelemaan.